Heipä hei. Logia. Mä en muista, oliks mulla eilen minkään näköistä videoa. Mut tänään ei ainakaan ollu. Ja mä oon tekemässä itselleni leipiä. Mut en mä tiedä vielä oikein minkälaisia leipiä. Mut mä oon päättänyt, että mä teen leipiä. Mä teen lämpimiä leipiä. Mutta tosi mikrossa, en uunissa. Mä oon vähän tämmönen jo. Mutta joo, mä teen niitä ja sitä menen katsoa Suomi-peliä. Discovery Plusalta. Mä sitten kromekastaan sen tuohon niin televisioon Xboxin kautta. Koska mä oon huomannut, että Xboxin ini ottaa paljon tai antaa paremman kuvan. Tai ei oikeastaan kuvaa, vaan paremman äänen. No overall, kummatkin, tulee sitä kautta paremmin, kun jos mä laitan sen suoraan tuohon LG-laitteeseen kiinni, joko telkkariin tai sitten siihen Blu-rayhin tai kotiteatteriin. En tiedä mikä siinä on. Ehkä se Xboxi jotain laittaa siihen värejä lisää tai jotain hienoa tekee, en tiedä. Mut joo, sitä kautta käytän nykyisin. Itse asiassa mä laitan teitä sinne. Mä laitan teitä tähän näin. Mä en oo tänään puhunut oikeastaan kenenkään kanssa. Mä oon nähnyt 2 tai 3 ihmistä, 2 ihmistä. Ja mä oon heidän kanssaan jutellut ohimennen. Muutaman sanan heittänyt. Silloin aina kun mä menen isoon kouluun, niin siellä on hyvin vähän ihmisiä silloin, joiden kanssa mulla on ylipäätänsä mitään sanottavaa. Niin. Nyt sitten on juuri käynyt niin. Kun mä oon siellä niin harvoin, vaikka mä oon yrittänyt sillä ja mä oon kirjoittanut tonne mun työpaikan kalenterin, julkiseen kalenteriin, että minä olisin siellä aina torstait ja perjantait, keskiviikko on etäpäivä, eli jaettu päivä, ja sitten mä olen tuolla niin miinalla. Mut jostain syystä se ei aina pidä paikkansa, kuten nyt tällä viikolla, niin mä esimerkiksi eilen olin jo Paanalla. Ja taisiks mä olla siellä toissapäivänäkin. Nää on mennyt niin, siis jotenkin sekaisin tää mun rytmi tässä, niin että missä mä työskentelen ja miten mä työskentelen. Mut ei kai se haittaa, se on pääse, että työt tulee tehtyä ja tunnit tulee täyteen. Tänään tuli just 7 tunnin päivä, että mullahan on 7 tuntia 20 jotain minuuttia. Siihen päälle se ei ole ihan niin kuin 7,5 tuntia. Mutta se on suunnilleen. Se on siinä hujakoilla. Eli tänään jäi vähän vajetta. Mutta otetaan se sitten jostain pidemmästä päivästä pois. Mulla on kesältä edelleen niin monta niitä hemmetin 10 tunnin ja 12 tunnin päiviäkin, että teeks mä näihinkin? Joo, teen, koska mulla tulee 6 leipää yhteensä. Näitä ei ole tarkoitus ahtaa kaikkia kerralla. Näistä syödään nyt niin kuin sillä lailla, kun syödään. Mä en oikein vielä tiedä, että niin tosiaan, että miten mä sen teen, mutta mä teen nää nyt valmiiksi. No mitä niitten väliin tulee? Sekin on vielä täysi mysteeri. Meillä on uusi kurkku, on muuten möhkälä, hyvä kurkku. Sitten tietenkin Atrian kotleria, se on ihan 5/5. Ja juustoa, mut sit mä ajattelin tehdä sellaisen, kun jos mä jätän ton kurkun pois, joo mä jätän sen pois, koska mun täytyy saada syötyä tämä, eli punajuurisalaatti, niin mä tungen sitä sinne. Ja miksen muuten, jos mahdollista, niin laittaisi sinne vielä jalapeenoa. Mä en itse asiassa tiedä, että näittekö te yhtään mitään, mitä näytin teillä äsken, kun mä en nyt oikein seuraa. Mut mun on pakko tehdä tätä vlogia, tästä on tullut tämmönen pakotettu juttu. No ei ole. Ei oo. Huumoria. Mä otan teet vaikka tohon. Ainakin mä näen paremmin. Eli punajuurisalaattia Patrian kotlerilla ja
ekstran koudajuustolla, niin niillä me tehdään nyt nämä juttuja. Totta kai hieman makua sinne. Eiköhän näillä Suomi-pelin kattelusta tuu jotain sillä, että mä en nukana. Mä oon tänään ja eilen mä olin aivan totaalisen energinen. Mä en tiedä, miksi mä sitä tein videoa silloin, mutta joskus on tämmöstä. Ei se aina tuu sieltä se kamera messiin. Eilen oli kyllä tosi ilkeä kävellä. Tänään ei ollut. Tänään ei ole ollut ilkeää sinänsä. Siellä ei ole ollut jäätä, mutta on ollut vaan märkää. Niin, siinä mielessä helpompi. Aamusta mä en tiedä yhtään mitään, koska mä menin sinne nyt ihan myöhään. Tosi myöhään. No. Ja kattokaa. Mä otan saman lusikan tänne. Eiks oo kauheena? Tätä ei syö kukaan muu ja mä heidän loput menemään. Mitä tähän nyt ei mene näihin leipiin. Tää on vähän outo. Mutta mä kokeilen tämmöstä. Annettaako kokeilla kaikkia kuuteen leipää? No ihan varmasti. Mä oon ollut siellä tehtaassa töissä joskus. Jopa täydet 2 päivää. Missä siivottiin näitä. Missä tehtiin tätä punajuurisalaattia ja sitten tehtiin perunasalaattia. Mä oon ollut siellä semmosena matalapainepesijänä. Se iso halli, missä näitä tehtiin ja ne koneet ja kaikki tuubit, missä tätä tulee, niin oli meidän, tai itse asiassa mun homma, siivota. En mä sitä pystynyt kauan tekemään. Se selkeästi oli riskille tyypille tehty ja siihen aikaan mä olin kukkakeppi. Mutta tosiaan kun mä tein sitä, se oli liha ja säilyke silloin. Oli sen putiikin nimi. Mä en tiedä, mikä se tänä päivänä on. Mikä on niinku tämän alkuperäinen tuottaja. Ja sitten tosiaan, oon mä kai kertonut tämän joskus ennenkin. Oho. Siellä niin, ennen kuin mä putsasin ne tuupit, niin mä kauhoin sieltä näitä tätä punajuurisalattia ja vedin turpaani tuoretta punajuurisalattia 5/5, ihan huippuruokaa, koska se olisi mennyt roskiin, siellä oli tosi paljon sitä, jos ne kaappis ne ja ne laittais niitä isompiin bokseihin ja myis pois vaikka ravintoloille, sitten olisi tullut ihan hyvä ruoka vielä. Sitten olisi saanut niin vaikka kuinka paljon siellä heitettiin niin kirjaimellisesti meneistä ruokaa. Just sen takia, kun niitä jäi niihin semmoisiin tuupeihin, mistä tää tulee. Missä ne laittaa sitä rasioihin ja niin. En tiedä. Miksi ne halus nekin sit vaan poistaa sieltä. Totta kai helppohan se on semmoisella isolla letkulla siellä sitten, kun paineella vesi tulee, niin lähtee kaikki sieltä. Lähtee sitten kaikki sieltä, kyllä joo, mutta silti sanon, että oli kyllä ruuan haaskaamista. Mä en muista sitä, että minkälainen se puoli oli, missä tehtiin se perunasalaatti, mutta tuskin sielläkään se asia muuttui yksikään yhtään sen paremmaksi. Sen tuhlaamisen osalta. Laitaks mä näitä sinne? Ei tää nyt välttämättä tarvi niitä. Nää on niin kauhean tulisi. Mut joo, siellä mä vetelin niitä naamaria ennen kuin. Se oli hyvä, kun siinä sitten tuli se eka kerta, kun mä tavallaan jäin kiinni siitä, että mä söin niitä. Se oli niin hyvä, kun se vuoropäällikkö tuli sitten sanoa mulle, että nyt olisi niinku tauko, että tuutko kahville, niin se ihmetteli siinä oven suussa sitten, mitä helvettiä tuo jätkä tekee. Mä istuin siellä lattialla sillä semmoisella märkäpukulla, semmoinen iso semmoinen puku, mikä meillä oli päällä, suojapuku, ja
Sieltä mä kaavin tuupista, mulla oli tuupit tossa noin, kaavin sieltä tota noin ja olin varran tyytyväinen, kun vetelin punajuurisalaattia niin sanottua punasta ilmoitteeksi siellä litratolkulla kertaheitolla. No, ei se nyt joka kerta ollut, kun mä sitä tein, mutta siis kuitenkin. Kyllä se siinä vähän katteli, että mitä hemmettiä täällä tapahtuu, mitä minun silmäni näkevät. Ei se siitä moksiskaan ollut, se vaan sanoi, että Jaana, sulla taitaa ollakin, että sun ei tarvitsekaan sitten ruokatauolle tulla. Se sanoi, että joo, ei tarvi. Talon puolesta. Meillähän oli siellä muuten oikeastikin talon puolesta aika hyvä. Me saatiin syödä niin paljon kuin jaksettiin, niin riisipiirakoita, lihapiirakoita, ja sitten niille oli ketsupit ja kaikki lisukkeet olemassa siellä. Ja se olisi ollut niinku ihan kiva sillä, mutta se työ ei niinkään yksistään se, että se olisi ollut raskasta, mitä se kyllä oli. Ja mihin mä en sen aikaisellani vartalolla kyennyt sit millään oikeastaan, niin se työmäärä, mikä oli sinne laitettu sit ihmisille, että niin kuin mullakin vuorossa, niin mulla oli oikeasti kaksi hallia. Yksin mulla. Ja sit sieltä piti muistaa kaikki kulkuovien seinät, reunat, kumpikin puoli, kaikki ne letkut, sähköt, sähköjohtojen, kaikki liittimien tai painikkeiden, kaikki niin kuin pinnat ja koko se, siis kaikki mitä siellä oli ja kaikki piti muistaa ja mulla oli just se, mä muistan sen, että ekalla kerralla kun mä olin siellä, niin mä todellakin unohdin ne ovet. Mä en muistanut, että ovetkin pitää, koska ne oli siellä auki, niin ne ei tulisi mieleen niin kuin silleen, että jaa niin nämä ovet kanssa. Niin enpä sit niitä ovia sitten ollut pessy. Ja no ei siitä mitään tullut, mutta en tiedä sitten. Se oli kuitenkin aikamoinen moka. Kyllä mä siitä kaikille kerroin, mutta ei sitä mitään seurannut. Mähän sitten sanoin sit sille pomolle 2 tai 3 päivän jälkeen. Mä tulin sinne kyllä niinku vuoroon, mutta sitten mä sanoin sille, että mulle ei niinku tässä kantti enää kestä. Että mulle ei niinku yksinkertaisesti oo sitä massaa, mitä tähän tarvitaan. Et mä en saa sitä letkua kanneskeltua ja pidettyä sitä samaan aikaan päällä. Että mä en siinä ajassa, mitä meille annettiin, niin en selvinnyt siitä tehtävästä. Mä olin silloin 19-20, kokeilin sitä. Ei se oikein nörtille kyllä, ei lähtenyt. Ei lähtenyt. No se sit meni. Ihan hyvä ehkä joo, että se ei lähtenyt. Mä löysin sit jotain muuta. Nyt mä lähdin Nokialle töihin. Se onkin sit historiaa. Nyt ollaan tässä. Ja kun mä tosiaan niinku, eihän se mun ensimmäinen työpaikka ollut. Mä olin jo vuosia toiminut tietokonelehdelle vakituisena. No, vakituisena avustajana periaatteessa, että niinku freelancereita oltiin, mutta joka tapauksessa mä olin tehnyt sitä niiden verkkopuolta vaikka kuinka pitkään jo siinä vaiheessa. Ei se oikein lähtenyt mulla sitten tommonen duuni. Tommonen teollisuushomma. Kyllähän se Nokia-hommakin oli sitä teollisuushommaa suurimmalta osaksi. Mut siellä oli justiin se, että siellä oli muutamia samahenkisiä ihmisiä kuin minä ja sit oli jännä, kun sit siellä oli kanssa niitä tavallisia perheenäitejä. Et se oli niinku aika siistiä, että siellä oli kaikenlaista porukkaa. Et niinku oli ties mitä juttuja. Siellä oikeasti viihtyi. Se oli ihan niinku toimi se homma. Et Nokialla kun väännettiin puhelimia, me tehtiin ninjoja ja ei me 3-3-10 mä en kerännyt tekemään, mutta kaikkea oikeastaan mitä sen jälkeen tuli, niin niitä mä väsäilin siellä. Semmoinen työhistoria juttu tuli jostain syystä nyt sit kerrottua, en minä tiedä miksi. Ei näitä mitenkään käsikirjoita, vaikka ehkä voisi vähän sen. Vähän sen voisi suunnitella.
Oliko näistä jotain hivenen tärkeää? Mä en tiedä, mistä on. Oho. Nyt katsotaan toimiiks tää. Mä en tosin tiedä. Hei Google! Hei Google! Ei se toimi. Se on pari päivää temppuilu, että se ei herää. Mä olisin vaan halunnut avata siitä tyylikkäästi mun Xboxin, sit saa vaan kaiken täältä. Mutta ei sitten! Eipä kosti! Eipä kosti! Ei sitten! Mene syttöpuolen kiinni. Ja telkkari ei käynnisty. Noni. Tässä se on se mun vuoden 2012 LG 55 tuuman. Ja kun näkyy, niin se on ihan jepa vehe vieläkin. Ei siinä sen. Hyvä kuva on ja kaikkea, mutta tota... Laitetaan toi. Ei kun ensiks mennään tonne... Vankuide! Sitä kautta me saadaan sit nää... Nää kaikki. Mistä se tuli? Discover. Mulla on kaikki nää. Mulla on kaikki nämä. Aha, mitä? Aha, se on nyt entistä parempi. Aha, ok. Mulla nyt ei kiinnosta nää mitkään muut kuin tämä jääkiekko, mitä tämä täältä antaa meille. Mitenköhän päästään sinne? Entistä parempi ja sitten täältä ei pysty mitään löytämään. Leijona! Tsekki Suomi. Eikö mä oon kirjautunut tänne? Voi jumalauta! Ja mulla tuolla noin... On sulannut jo ihan mössöks, varmaan räjähtelee. Nyt ei syödä viikko tolku. Ihan hyvältä näyttää. Ei oo liikaa. Ei oo juusto liian löyseks. Jee. Mä muistin, että mä oon kyllä kirjautunut tällä mun puhelimella Discoveryin. Enpä ollu. Enpä ollu! Näyttääpä se kivalta tommoselta pikkulautaselta. Jaha. Näyttäkö sitten. Nyt te pääsette ihastelee niitä tohon noin ja mä yritän täältä kirjautua Discoveryin. Mitä? Sitten mennään sinne urheiluun ja... Nyt pitäisi tulla! Tsekki Suomi! Väärin kirjoitettu. Nessokin tuli siihen. Hieno laatu! Suoraan 70-luvulta. Se paranee siitä kyllä. Pikku hiljaa alkaa optimoitumaan. Mulla on Gigan netti, jumalauta, nyt sitä Ultra HD:tä. Ultra HD:tä. Mut joo. Ai ai! Nyt käydään hakemaan maitotölkkiä ja sit ruvetaan syömään noita leipiä. Niin mä en laittanut niihin ketsuppia. Tai sinappia. Se on aika oleellinen virhe. Oh my gordi. Sitten oli kauhea aamu, siksi mä varmaan oonkin väsynyt. Mä yritin ottaa monivitamiini. Ja mä otan nyt maitoa ja menen syömään niitä juttuja ja katsomaan plätkää. Pitäisikö ottaa tällainen suutunut? Heippa.